rock and roll! Ja tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Team, tervetuloa. Joulukalenteri 2017 pariin, eli Wario Land Shake Dimension, ja tässä kun katselemme, kun Wario ketkuttaa persettään ja näistä aapii sitä, niin mennään Aria Selectiin, ja aloiteltiin viime kerralla tosiaan tämä meidän seikkailu, ja mentiin tämä The Sweet Stuff -tutoriaalitasoa, käytiin Pirate Shopissa, ja sitten käytiin tämä Stone Carving City täältä Rattle Ruinsista nytten lävitse, ja tässä jaksossa me menemme Whoopsie Desertiin, ja täällä näyttäisi olevan kaikenlaista jännittävää. Mä nauhoitan itse asiassa nyt pientä tällaista hassua taustatarinaa. Minä nauhoitan tätä samana päivänä, kun minä nauhoitin tuo ensimmäisen luukun, koska minulla on seuraavana päivänä, eli toinen päivä joulukuuta, niin minulla on tuota töitä. Ja minä en ehdi töistä kotiin niin, että ehtisin nauhoittamaan tämän luukun ja julkaisemaan sen, joten minä teen sen nyt vähän etuajassa. Täällä me nyt nähdään tämmösiä pommipalikoita, tai no se on tommonen ajastimen kuoja pommi. Sinä lähet nyt helvettiin. Niin läväytetään slottia ja räjäytetään, elikkä kun niihin millä tahansa tavalla koskee, niin niissä lähtee ajastin päälle ja sitten ne poksahtaa. Mä yritän välttää, että mä vahingossa heiluta niin, että mä kävelen vahingossa ulos täältä ja menetään näitä kolikoita, mitä täällä on. Koska kolikot ovat tärkeitä, Mario tarvitsee niitä. Varsinkin sen takia, kun se typerä Captain Syrupin eukko ei vaan voi yksinkertaisesti tehdä sellaista urotekoa, että antais meille niitä karttoja, millä me päästäis muihin maihin. Sen sijaan se vaan on silleen, lol, ostakaa multa XD. Jaha, menetin kolikon nyt harmittaa. Kyllä minä niin mieleni pahoitin. Jaa, tehäs näin. Nostetaan tää temppeli ylös. Ja tuo pois. Sitten otetaan hetki. Pyramidi tippuu ja mä saan rauhasarvista tää säki ja saan nuo kaikki kolikot täältä. Tässä tullaan siis hyvin paljon heiluttelemaan tätä ihmeellistä viimotea tässä kentässä. Tai tässä pelissä yleisestikin. Ah, no niin. Sitten täällä niinku toisessa kentässä jo tulee niinku yksi uusi juttu, eli tykit. Minkäpäs nyt helvettiin tekis siitä. Ja niitähän käytetään niin, että niihin mennään kuin putkiin. Ja kallistamalla viimoteen saadaan tosiaan kulma. Ja sen jälkeen voidaankin sitten vaan laukasta itsemme yläilmoihin. Täältä saadaan tämmönen isompi säkki hynää. Ja sitten mä menen tänne ja pitää vähän niinku tonne päin ja näin. Kuulemmepä sinä siitä. Mä otan ton. Jes, toinen päivä joulukuuta. Mä oon tosiaan töissä. Tai mitähän jouluun? Tällaisia joulujuttuja. Ripustin tuossa ensimmäinen joulukuuta suunnilleen sen jälkeen, kun olin nauhoitellut tätä joulukalenteria näin alkuun. Eli toisin sanoen, silloin kun odotin ensimmäisen joulukalenterilukun renderöitymistä ja sitten valmistumista, niin tein sitten suoraan niin, että etsin minun joulukoristeeni ja laittelin niitä ympäri kämppää, niin sieltä tuli hauskasti bonuksia. Noin, saatiin cheese-pyramidin. Semmoisen projektin tein, että availin vähän siirtelin noita joulutavaroita esille, että olisi vähän joulusempaa. Mä toivon, että mulla olisi enemmän joulukoristeita. Silleen ihan leikin, että mä haluaisin koristella mun kämpän tosi hienoksi niin kuin näin joulualla, mutta kun mulla ei ole joulukoristeita, eikä mulla ole oikein varaa niihin. Niin kuin sille ylimääräistä rahaa, niin mä en niinku saa ostettu, mutta niinku just se, että mä haluaisin, mutta kun ei ole varaa. Koska hei, arvatteko mitä? YouTubesta ei tienaa elantoa, lol, Ebin XD oli pakko niinku heittää tääkin juttu tähän. Mä oon oikeesti kauhea ihminen. Saa vihata. Mut joo, mennäs tänne ja mä voisin yrittää ensin tonne. Aa, nyt joo. Yritetään tuohon. Noin, päästään suoraan tänne. Täällä on tämmönen salaisuus, eli timantti, millä me
tienataan tiemme eteenpäin niin sanotusti. Tässä itsemme sitten putkeen tai tykkiin ja skadoom. Tässä pitää vähän jo tehdä tämmöstä pientä kikkailla. Päästään pyramidia ylöspäin. Ties. Ai saakeli, mä räjäytin itse. Mä oon hyvä, mä osaan räjäyttää itteni. Ennen kuin mä otan ton, mä menen tänne. Täällä on nimittäin tämmönen turbo ja mä tarviin sitä. Mä menetän aikaa nyt siitä, kun mä niinku yritän, että mä avaisin tuon turbon tuolta. Koska nyt jostain syystä ne on muuntanut tämän temppelin niin, että täällä on Shakingin pää niinku Sphinxissä. Niinku Sphinxin pään tilalla. Hyvin hämärää. Mutta jotta me tarvitaan tosiaan tätä turboa, tai niinku, ne oli hyvä, että me saatiin turbo nytte. Eikä niinku aikaisemmin. Tai niinku saatiin se avattua se turbo nyt ajoissa. Okei, mä saatoin kusta. Enpäs kussukaan. Paitsi et kusinko. Hetki, okei. No mennään pois joka tapauksessa. Ei me... Joo, tästä päästään takaisin alkuun. No saatiin tuo yksi missio tuolta ja yksi aarekki. Ei sinänsä haittaa. Koska tota, jos mä veikkaan, jos mä olisin lähtenyt aarteita hakemaan, niin mä olisin todennäköisesti kussuttu aikautu. Tässä pelissä on semmonen ikävä, että sä et voi kaikkia missioita vetää kerralla, niinku varsinkaan nyt kun tässä pelissä ruvetaan etenemään. Mut siinä oli, whoopsi, desert. Saatiin krakkaskenttä tehtyä täältä näin. Yksi aare ja yksi tähti. Seuraavalla kerralla olisi tarkoitus vetää Foul Waterfalls. Täältä Rattle Ruinsista. Ja täällä nyt on hyvä, kun nää niinku progressiivisesti niinku rupee kertoo, että minkälaisia tasoja näet. It should be easy for you. It should be easy for you. Seuraava. It shouldn't be too tough. Niinku, että siinä rupee oikeesti pikkuhiljaa nää rupee niinku oikeesti melkein vittuilemaan nää kaverit, että no että miten vaikeita nää kentät voi tulee olemaan. Mutta yes. Ensi kerralla mennään tosiaan Fall Water Fallsiin. Siellä on ihan pirun hyvä soundtrack. Tän pelin soundtrack yleisesti on ihan sairaan hyvä. Se on mua myönnettävä. Mutta joo, päivän kysymys on siis, että tota, onko teillä joulukoristeita niinku ihan omasta takaa vai niinku, että onko perheellä miten joulukoristeita? Miten teillä koristellaan joulusia? Milloin teillä tullaan koristelemaan joulusin juttuja? Mut jes, ei mulla oikeastaan muuta. Meikäläinen on se jemme. Me palataan sitten taas seuraavan luukun kautta videon parissa. Se on hei bodeja, hellät tunteet!